Pakataan kalavehkeet ja lähdetään kohti keväistä puulaa. Tarjolla on ahvenen pilkintää Hirvensalmen kovimpien kalastajien seurassa. Lisäksi tutustutaan yhteen Suomen hienoimmista kalateistä. Ai mikä on kalatie? No se selviää kohta. Nyt ollaan Hirvensalmella 2,5 tunnin ajomatkan päässä Helsingistä. Tällaisia pieniä kyliä on paljon Puulan rannalla. Nämä on idyllisiä ja näihin kyllä kannattaa tutustua. Tuossa on vieressä Kirppiskahvila, jota eläkepäiväharrastuksenaan pyörittää Lehtisen Pirjo. Sieltä käydään hakemassa kahvit ja munkit. Ja saattaa Pirjolla olla jotain vanhoja kalastustarvikkeitakin myynnissä. No, tää on sitten semmoinen pöytä, minkä ääreen se kylän aamuparlamentti kokoontuu. No, tähän kokoontuu ja sitten ennen kaikkea tässä niin kerrotaan vitsiä. Okei. Mulla näytti hieno kairo tuolla olevan. Sopisiko sitä vähän lainata tänään, että saataisiin jäädä reikä? Kyllä sopii. Ennen kaikkea minä ootan, että miten teidän muskelit toimii, kun siinä on se puutappi vaan niin kuin veivinä. Niin, kyllä, vipuvartena. Näillä Puulan rantojen pikkupaikkakunnilla toden totta tapaa aitoa maaseudun tunnelmaa. Kiireetön ja herttainen kylänemäntä Pirjo iski Puulasta tarinaa muiden kahvittelijoiden kanssa. Kahvilassa oli muuten koiravieraskin, jonka vierailulla oli tällä kertaa erityinen merkitys. Hauva oli juuri parturoitu ja sen karvat oli tarkoitus viedä Puulan rannalle pikkulintujen pesänrakennustarpeiksi. Ihailtavaa luonnosta välittämistä. Pienen juttutuokion yhteydessä kävi selväksi, mikä on Hirvensalmen tunnetuin matkailunähtävyys. Se on Kissakosken kanava, jossa toimii pieni voimalaitos ja ehkäpä Suomen hienoin kalatie. Sehän oli nähtävä. Pyysimme Pirjon mukaan oppaaksi ja suuntasimme muutaman kilometrin päähän Hirvensalmen keskustasta Kissakoskelle. Minä hain takin päälle, niin joo. Hyppään teidän kyllä. Et vilustu? Joo. Milloin tämä kanava on rakennettu ja miksi? 1700-luvun loppupuolella maanviljelijät halusivat lisää maanviljelysmaata ja pyysivät, että Kissakosken kanava tai uoma aukaistaisiin. Nykyiseen muotoon kanava valmistui 1854. Puulavesi laski noin 2 metriä ja koskelle tuli putousta 5 metriä. Miten se vedenpinnan lasku näkyy sitten Puulassa? Kyllä, karikkoja tuli lisää, saaria tuli lisää ja täytyy monta muuta uomaa sitten tehdä niin kuin vene- ja laivaliikenteelle. Ja kartta piti piirtää uusiksi. Kartta piti, kyllä. Ja se ei ole vieläkään valmis se nykyinen kartta. Tämä Kissakosken kalatie on rakennettu aikoinaan sitä varten, että kalat pääsisi liikkumaan vesistöstä toiseen ja sitä kautta se parantaa Puulan kalaston monimuotoisuutta. Tämmöinen luonnonmukainen kalatie pitäisi olla kaikkien voimalaitosten yhteydessä. Tämä on upea juttu. Mä rakastan kalateitä. Kissakoski kanavineen oli nähty ja todettu oikein kivaksi retkikohteeksi. Kesällä alueen näyttävissä vanhoissa tiilirakennuksissa tarjotaan ravintolapalveluita ja mielenkiintoinen sähkömuseokin on silloin auki, joten kyllä siellä kelpaa matkailijan kesäpäivää vietellä. Kissakosken tsekkauksen jälkeen oli aika keskittyä kalastusreissuun. Kulkupeliksi valitsin tällä kertaa potkukelkan, joka on loistava vehje lumettomalla jäällä liikkumiseen. Päivän teemana on pilkkikilpailut. Reijo Tanttu on paikallisen kalastusseuran puuhamiehiä ja odottelee pilkkiporukan kanssa tuolla Varissaaressa meitä. Sinne on tästä rannalta noin 700 metriä. Tuolla Varissaaressa on muuten yksi Puulan suosituista retkisatamista, jonne kuuleman mukaan porukka hiihtelee talvisin paistelemaan makkaraa.
Nyt laitetaan kuulkaas pilkkikilpailu käyntiin. Nuoret vastaan vanhat, aikaa 2 tuntia. Mä oon tietysti nuorten puolella, koska olen nuori itsekin. Ja kaikki kalat kelpaa saaliiksi ja kun joukkueessa on kuitenkin eri määrä porukkaa, niin tehdään sillä tavalla, että saaliin keskipaino ratkaisee sitten jomman kumman joukkueen voiton. Hyvää urheiluhenkeä ja hymyillä saa, että on kuitenkin leikkimielinen kilpailu ja toivotetaan kaikille taikauskoisille kalaonnea. Kilpailu alkaa nyt! Se oli saaliin keskipaino, että yksi tosi iso kala riittää. Kilosella ahvenella voittaa. Pilkkiminen on jokamiehen oikeus, eli kalastuslupaa ei tarvita. Mutta välineitä sen sijaan pilkkimiseen tarvitaan. Tarvitaan tietenkin tää pilkki ja sitten täällä viehe, syötti. Mä oon käyttänyt tämmösiä toukkia, kärpäsen toukkia tällä kertaa. Sellaiset kun laittaa tuohon koukkuun, niin se houkuttelee kaloja. Sitten tarvitaan tietysti kaira, jolla saadaan reikä jäähän. Sekä sohjokauha, millä saadaan sohjoa pois tuosta reiästä. Osa ei itse asiassa edes tätä käytä, koska voisi ajatella, että jos siinä on sitä sohjoa, niin tuonne jään alle menee vähän vähemmän valoa ja kalat saattaa olla rohkeampia. Mutta on se kiva tätä käyttää, niin nyt tässäkin esimerkiksi mä näen tonne pohjaan ja jos tuohon nyt kala tulisi, niin mä näen heti kun se ottaa kiinni. Sitten tarvitaan tietysti pilkkijakkara, koska pylly voi paleltua, jos istuu jäällä. Kalastus tapahtuu siten, että pudotetaan tää pilkki tonne reikään. Päästetään siimaa vapaaksi ja sitten kun siima löystyy, niin se on pohjassa ja sitten muutama kammenpyöräytys, että päästään pikkusen sen pohjan yläpuolelle ja siinä sitten aletaan odottelemaan ja tekemään omasta mausta riippuvaa käsijalaa. Eli pikkusen silloin tällöin nyitään, niin toi pilkki heiluu tuolla ja se houkuttelee sitten kaloja luokseen. Onko ketään kotona? Joo, täällähän minä. No niin. Jaa, tämä on nyt se kuuluisa pilkkipulkka. Tässä nyt on sellainen versio, että ei toista ei ole niin näköpiirissä. Okei, saako sitä testata? Sitä saa testata, joo. Tämä on muutama vuosi suunnitellut, palellut tarpeeksi tuolla jäällä. Niin. Suunnittelin, että jotain täytyisi tehdä, kun aina paleli. Niin. Ja sitten vaatetta, kun oli paljon päällä, sitten oli hiki päällä ja kun istut reijällä vähän aikaa, niin sitten palelee. Joo. Pilkkiteltta oli melkoisen metkäkapistus, joka on muuten Puulan äärellä kehitetty. Ikäihmisten joukkueessa oli siis hieman kisavarustelun tuntua, mutta oli meidänkin joukkueessa mietitty jotain vastustajien päämenoksi. Se lähtee kohta vastustajaleiriin saalistusretkelle. Vai mitä? Käy hakemassa rukkaset. Niitä älä kuule ota. Älä ota niitä. Hei. Nyt on pilkkikisa ohi ja on aika suorittaa jännittävä punnitus. Kumpi joukkue voitti? No niin, pistetään tähän entisten nuorten kalat. Ja nyt on niin paljon kalaa, että onneksi on isot lihakset. Pitääkö sulla putki? Pitää. Ollaanko me tässä kaikki nyt? Montas niitä oli? Mä käännän tän näin päin, niin mä voin sanoa täältä itse sen luvun. Oliko vielä? Pidättelee tuolla. Jaa, ne säästelee. Onks tässä nyt kaikki vai onks ne oli teidän kakkospussit? Ei varmaan tarvi lisää. Ei. No 5,8. Sitten nuorempi polvi. Juniori. Oi kun painaa paljon. Nyt ei kyllä enää ehkä mahu.
Oi. 5. Nyt on paljon kalaa. 1,4 kiloa. Pistä siihen 2 grammaa päälle, niin siinä on ne mun 2 kiiskeä. 1,42. Musta tuntuu, että nuorempi polvi ei tainnut tällä kertaa voittaa tätä. Ei kyllä tainnut voittaa. Mistä se johtuu? Mikä on meidän koottu selitys? Vanhemmat, niin ne valtas heti jo hyvät paikat. Niin, vanhemman oikeudella. On ne kettuja. No ei se onneksi haittaa. Tästä kuule uuteen nousuun vaan. Hei, kiitoksia. Laitetaan yhteisläpyt tohon. Noniin. Oi! Ois se ollut tänään vähän noloa pelkkää makkaraa syödä, että onneksi sattui tommonen eräkokki Aki matkaa, joka 10 minuutissa loihti näistä ahvenista todellista herkkua. Jos haluat tietää tarkemman reseptin, niin kato tosta. On kyllä hyviä. Kyllä sä tän homman osaat. Kiitoksia. Tänään tuli loistavasti todistettua, että tällainen pilkkiretki sopii aivan hyvin muutaman tunnin reissuksi. Kätevä tulla, olla pari tuntia ja lähteä takas. Puulalla näitä paikkoja on vaikka kuinka paljon. Jos haluat tästä paikasta tarkemmat koordinaatit ja vaikkapa tietoa siitä, mihin kannattaa jättää auto, niin katso videon lisätiedoista. Nyt on aika lähteä virittelemään perhokalastuskamoja kuntoon, sillä perhokalastuskausi on juuri alkanut. Siitä lisää Säkosken perhokalastusjaksossa, jonka julkaisemme myöhemmin tänä vuonna. Sitä ennen palataan tänne Puulalle moneen kertaan, kunhan nämä jäät tästä vaan lähtee.